vaan käymässä. Tule vain! Hei, itkiä, sä pysyt kauempana. Menkää pois nyt. Osmo pois Me ollaan soitettu poliisit. No vaan ne tulis. No tuu nyt. Kestää kauan poliisia. 20 minuuttia vähintään. Tulee nyt sitten vielä. Pysy sä nyt vielä. Pysy siinä nyt! Osmo! Osmo! Et pois. En tunnista. Pysy nyt vaan siellä! Pysy sisällä. Joo, ove ikkunasta. Ovesta ulos, mutta ei pääse kyllä tästä. Joo. Ja oli jano vai? No mulla on kaksi No niin, pysy siinä! Pitellä tässä mä en käy Osmon kanssa. Pysy siellä. No oli jano. Paljon sun lähempänä. Ja halvempi. Tietää. Kauko Mitä luulet? kestää. No joo. Tai Nyt pysäytetään nyt varasta. Murto ja kaikki ei oo kiva kellekään. Ei. Kävin ne ysimässä kaljaa. Pysy siinä! Pysy sisällä. Pysy siellä. Pysy siellä nyt, mä Pysy sisällä. sisällä. Ronkkaat itse siellä lasiin. Pysy sisällä. Lähettäkää ambulanssi kanssa! Noniin! Loppu! Pysy! Ambulanssi! Siellä! Pysy siellä! Soittakaa. Joo, lähettäkää ambulanssi! Eikä et oo hakee sisälle! Annekaa se joku! Mulle ja kastelkaa se. Onko siinä iso ventti? Kato käden pois, että tulee verta kun vittiin. No tuossa sisällä vielä! Ei tarvii! Mä oon valvojassa. Se on ainut... Tämä menee kanteleen pihalle. Saapa! Nyt rupes! Otti ja tuota. No mitään. Sinä kanssa! Mitä sä Se huitas mokkiin. Ei jälkeen, mulla on pää auki. Tarpeeksi varasti mä haluan hoitaja. nyt hoidetaan paikkaa kannalla. Ei niinkään. Mene vittuun nyt siitä. Kyllä tuli sirkus nopeasti. Kuvasiko se kömpii sisälle? Se on tämä. Ja Marin päälle, niin se tuossa juoppa tuosta ikkunasta kävi Marin päälle. Mä oon järjestyksen valvojana. Tämä mies oli tulossa ulos tuolta ja huitas tuohon oveen, ja tuli rikkinäinen lasi mun päähän. Okei, joo. Ootko tilannut vielä? Oot sä kunnossa? Kyllä mä selviän, mä en tiedä vaan paljon sieltä tulee verta, kun mä sain aika nopeaa. Mulla on käsi on veressä, että niin. Mä sain heti käden peittää sinne. Juuri sitä kyllä. Mä Ui, kato kun mä kärisen mun jalkaa. Kamera pois. Vittu, kyllä mennä kuvata. Poliisi luisi. Painat sitä vaan siinä. Joo.
ambulanssi tulee hakemaan ja ne ompelee.